Edellisessä jaksossa kävimme läpi ilmestyskirjan 8. ja 9. lukua, jossa kerrotaan, kuinka enkelit puhaltavat pasuunoihin. Kävimme läpi 6 ensimmäistä pasuunavitsausta ja mitä ne tuovat tullessaan. Itse ymmärrän, että nämä pasuunatuomiot ajoittuvat Israelin viimeiselle vuosiviikolle eli 7 vuoden aikajaksolle, jolloin valvova seurakunta, kristillinen seurakunta, on jo temmattu täältä pois. Tuo 7 vuoden jaksohan on samalla viimeiset 7 vuotta ennen kuin Kristus tulee sitten takaisin koko maailman nähtävällä tavalla. Ennen kuin 7. enkeli puhaltaa pasuunan, annetaan Johannekselle tehtäväksi ilmestyskirjan 11. luvun alussa mitata Jumalan temppeli ja alttari ja ne, jotka siinä kumartaen rukoilevat. Kyseessä on siis Jerusalemin temppeli, joka on uudelleen rakennettu. Missä vaiheessa tuo temppeli rakennetaan, jää hieman arvoitukseksi. Aloitetaanko rakentaminen jo siinä vaiheessa, kun Kristuksen valvova seurakunta on vielä maailmassa, vai vasta sen jälkeen, kun se on pois otettu? Joka tapauksessa valmistelutoimet temppelin rakentamista varten juutalaisten taholta ovat jo tänä päivänä niin pitkälle viety, että kun vaan avautuu mahdollisuus temppelin rakentamiseen sen ainoalle oikealle paikalle, itse rakentaminen pystytään toteuttamaan suhteellisen nopeasti. Ainut asia, joka tähän päivään saakka on estänyt temppelin rakentamisen, on se, että sillä paikalla, jossa Salomon temppelin uskotaan olleen, seisoo tänä päivänä muslimien kalliomoskeja. Jotakin dramaattista täytyy siis temppelivuorella joka tapauksessa tapahtua, joka avaa mahdollisuuden juutalaisten temppelin rakentamiseen. Se voi olla esimerkiksi Israelin käymä sota lähinaapureiden kanssa, jossa yhteydessä kalliomoskeja tuhoutuisi, tai se voi olla maanjäristys, joka tuhoaa kalliomoskeja. Itse asiassa noin 1000 vuotta sitten maanjäristys tuhosi suurelta osin temppelivuorella olevan Al-Aqsa-moskeijan, mutta se rakennettiin uudestaan. Mutta jääköön tuo ongelma Jumalan ratkaistavaksi tavalla tai toisella, mutta joka tapauksessa Raamattu monessa kohtaa antaa selvästi ymmärtää, että lopun aikana ennen Jeesuksen takaisin tuloa temppelivuorella on juutalaisten temppeli. Ja sitten lienee tarpeen muistin virkistämiseksi kerrata hieman lopun ajan aikajanaa. Sen jälkeen kun uskovien tempaus eli ylösotto on tapahtunut, tekee Antikristus liiton Israelin kanssa Israelille annetun viimeisen vuosiviikon eli 7 vuoden aikajakson alussa. Raamattu kansalle käännös sanoo Antikristuksesta, ja tämä löytyy se Danielin kirjan 9. luku ja 27. Hän tekee lujaan liiton monien kanssa 1 vuosiviikoksi. Ymmärrän, että tuo sanonta monien kanssa tarkoittaa esimerkiksi Israelin poliittista ja kenties uskonnollistakin johtoa, jotka luottavat Antikristukseen. 7 pasuunavitsausta sijoittuvat siis Israelin viimeisen vuosiviikon ensimmäiselle puoliskolle, jona aikana myös nuo säkkipukuiset todistajat toimivat. Heidän toimintansa ajaksi on ilmoitettu 3,5 vuotta. Sen jälkeen peto tappaa heidät ja alkaa pedon hallinta-aika, jonka pituudeksi on myös ilmoitettu 3,5 vuotta. Eli kun laskemme yhteen 3,5 vuotta ja 3,5 vuotta, saadaan 7 vuotta. Tuolle viimeiselle 3,5 vuodelle sijoittuvat myös sitten viimeiset vitsaukset, eli 7 vihamaljaa, joita käydään läpi seuraavalla kerralla. Ilmestyskirjan 11. luvun jakeesta 3 alkaen kerrotaan sitten noista 2 säkkipukuisesta todistajasta, jotka profetoivat Jerusalemin kaduilla.
Tekstissä ei suoraan mainita nimeä Jerusalem, mutta kun Peto saa tapettua nuo todistajat, sanotaan, että heidän ruumiinsa viruvat sen kaupungin kadulla, jossa heidän herransa ristiin naulittiin, jota ei liene vaikea päätellä, että kyseessä on Jerusalem. Mutta tarkastelkaamme hieman tarkemmin noiden kahden säkkipukuisen todistajan toimintaa ja keitä he ovat. Raamattu ei siis anna sen selvempää tietoa, keitä nuo profeetat ovat. Yhtenä vihjeenä annetaan, että he ovat ne kaksi öljypuuta ja lampunjalkaa, jotka seisovat maan Herran edessä. Näistä kahdesta öljyllä voidellusta puhuu meille muun muassa Sakarian kirjan 4. luku. Henkilökohtaisesti en ihmettelisi, vaikka nuo säkkipukuiset todistajat olisivat Mooses ja Elia. He muun muassa tekevät samoja ihmeitä, joita Mooses ja Elia aikanaan tekivät. Näistä säkkipukuisista todistajista sanotaan, että jos joku tahtoo vahingoittaa heitä, heidän suustaan lähtee tuli, joka nielee heidän vihollisensa. Heillä on myös valta muuttaa vedet vereksi ja heillä on myös valta sulkea taivas niin, ettei tule sadetta heidän profetoimisensa päivinä. Elia tuosi vihollisensa aikanaan käskemällä tulen taivasta langeta 50 päällikön ja hänen sotilaittensa päälle. Tästä kertoo muun muassa toisen aikakirjan 1. luku. Mooses muutti aikanaan veden vereksi siinä yhteydessä, kun Egyptiä kohtasi 10 vitsausta. Elian vaikutuksesta oli aikanaan 3,5 vuotta satamatta, ja tästä kertoo 1. kuningasten kirjan 17. luku, joka on siis täsmälleen yhtä pitkä aika kuin noiden säkkipukuisten profeettojen toiminta-aika. Eli voisiko sanoa, että ainakin Mooses ja Elia ovat jo etukäteen, jos lainausmerkissä sanotaan, niin harjoitelleet nuo voimalliset teot, joista ilmestyskirja kertoo. Mooses ja Elia ovat samalla myös henkilöitä, joiden poismeno tapahtui ei-normaalilla tavalla. Elia otettiin tuulispäässä taivaaseen näkemättä normaalia kuolemaa. Kun Mooseksen poisottamisen aika tuli, käski Jumala hänen nousta Nebon vuorelle ja sanoi, että Jumala hautasi hänet siellä. Itse ymmärrän, että heillä on vielä tehtävää täällä maailmassa. Näyttää siltä, että myös saatana on jollakin tavalla aavistanut, että esimerkiksi Mooseksella on vielä tehtävä lopun aikana. Kun Mooses oli kuollut Nebon vuorella, kertoo Juuda kirjeessään erään mielenkiintoisen yksityiskohdan tuosta tilanteesta. Juudan kirjeen ainoassa luvussa, sen 9. jakeessa sanotaan, ei ylienkeli Mikaelkaan, kun riiteli ja väitteli perkeleen kanssa Mooseksen ruumista, rohjennut lausua herjaavaa tuomiota, vaan sanoi, rangaiskoon sinua Herra. Herää kysymys, miksi perkele olisi ollut kiinnostunut Mooseksen ruumista, ellei se aavistanut tai tiennyt, että eräänä päivänä Mooses vielä palaa tälle maaplaneetalle tärkeän tehtävän ja nimenomaan vastustamaan saatanan suunnitelmia. Muistamme, että joka tapauksessa Mooses ja Elia olivat myös kirkastusvuorella keskustelemassa Jeesuksen kanssa Jeesuksen poismenosta. Miksi Mooses ja Elia olisivat olleet kirkastusvuorella puhumassa ainoastaan Jeesuksen kuolemasta, eikä kenties laajemminkin Jumalan pelastussuunnitelmista? Saa siis vaikutelma, että kyllä heillä tulee olemaan tietty tehtävä Jumalan suunnitelmissa muutenkin. Kuten aikaisemmin sanoin, nuo kaksi säkkipukuista todistajaa tulevat toimimaan ikään kuin vanhan liiton sääntöjen ja hengen mukaan. Siitähän puhuu selvästi nuo kostotoimenpiteet heidän vastustajiaan kohtaan. Eli vanhasta testamentista huomaamme, että Jumalan palvelijat saattuvat siellä jopa Jumalan käskystä kostaa Jumalan vihollisille ja tuhota vastustajansa. Sitä vastoin Jeesus osoitti omille seuraajilleen toisenlaisen tien. Luukkaan evankeliumin 9. luku kertoo, kuinka
Jeesusta ei otettu vastaan erässä samarialaisessa kylässä. Silloin hänen opetuslapsensa Jaakobit ja Johannes pyysivät Jeesukselta, saavatko he käskeä tulen langeta alas taivasta ja tuhota tuon kylän. Jotkut käsikirjoitukset lisäävät tähän vielä, kuten Eliaskin teki aikanaan. Siis Luukkaan evankeliumin 1. luku jäi 54. Jeesus kuitenkin kääntyi heihin päin ja nuhteli heitä sanoen, että he eivät tiedä, minkä hengen vallassa he ovat. Eli Jeesus kielsi omilta opetuslapsiltaan ja seuraajiltaan kaiken kostamisen, ja hän jopa itse näytti esimerkki, että on parempi mennä kärsimyksiin ja kuolemaan kuin alkaa taistella lihan käsivarrella. Miksi sitten vanhan liiton aikana ja myös näiden kahden säkkipukuisen todistajan toimesta Jumala salli ja sallii toisenlaiset toimintatavat jää meille arvoitukseksi? Itse olen vain yksinkertaisesti hyväksynyt tuon Raamatun totuuden, eikä minun tarvitse yrittää edes löytää siihen tyydyttävää vastausta. Jumala saa tehdä ja hän tekee aivan niin kuin hän itse parhaaksi näkee. Eli tämä sääntömuutos antaa joka tapauksessa ymmärtää, että on siirrytty armotalousaikakaudesta vanhan liiton toimintatapoihin. Jumalan koko maailmalle tarkoittama armotalousaika on siis tuossa vaiheessa ohi. On mielenkiintoista huomata ilmestyskirjan kerronnan siirtyessä tähän Israelin viimeisen vuosiviikon vaiheeseen, kuinka myös kerronnan sisältö muuttuu muussakin suhteessa vanhatestamentilliseksi. Puhutaan pasunoista, alttarista, alttarin tulesta, suistutusastiasta, suistukkeiden savusta ja niin edelleen. Lisäksi siis muun muassa tuossa ilmestyskirjan 8. luvussa sen alussa näistä kerrotaan. Lisäksi luvussa 11 mainitaan tai mitataan alttari, temppeli ja sen esikartano. Huomaamme myös, että koko maailman mielenkiinto petoa myöten on kohdistunut entistä enemmän Israelin ja Jerusalemiin. Olemmehan jo viime vuosikymmeninä tottuneet siihen, että Israel ja Jerusalem ovat uutisoinnin polttopisteessä, ja sitä ne tulevat olemaan entistä enemmän lopun aikaan saakka. Kaksi säkkipukuista todistajaa saavat siis toimia 1260 päivää, eli noin 3,5 vuoden ajan, jotka samalla ovat puolet tuosta Israelin viimeisestä vuosiviikosta, sen alkupuolisko. Antikristus on silloin jo tehnyt liiton Israelin kanssa. Eli näyttää siltä, että niin sanottu virallinen Israel, pääministereinä ja presidentteinä ja kenties uskonnolliset johtajatkin, ovat hyväksyneet liiton Antikristuksen kanssa. Mutta sitä eivät tietenkään nuo säkkipukuiset todistajat, eivätkä 144 000 sinetillä merkittyä voi hyväksyä, koska he tunnistavat Antikristuksen ja tietävät hänen petollisuutensa. Ilmestyskirjan 11. luku jakeesta 7-10 sanotaan, kun he ovat lopettaneet todistamisensa, käy syvyydestä nouseva peto taistelun heitä vastaan ja se voittaa heidät ja tappaa heidät. Heidän ruumiinsa lojuu sen suuren kaupungin valtakadulla, jota hengellisesti nimitetään Sodomaksi ja Egyptiksi, ja jossa myös heidän herransa ristiin naulittiin. Ihmiset eri kansakunnista, sukukunnista, kielistä ja kansaheimoista näkevät heidän ruumiinsa 3,5 päivää, eivätkä anna panna heidän ruumiittaan hautaan. Maan päällä asuvat iloitsevat heidän kohtalostaan ja riemuitsevat ja lähettävät toisilleen lahjoja, sillä nämä 2 profeettaa olivat vaivanneet maan asukkaita. Olen usein ihastellut ja ihmetellyt Raamatusta löytyvää tarkkaa ennustusta, kun se kuvaa ja ennustaa nykyajan mediayhteiskuntaa. Noiden profeettojen ruumiit siis viruvat Jerusalemin kadulla, eikä niitä sallita edes haudata. Me olemme tottuneet, että jokaista vähänkin merkittävämpää tapahtumaa tässä ajassa seurataan samanaikaisesti lähes minuutti minuutilta kaikkialla maailmassa. On sanottu, että oikeastaan niin sanottu Persianlahden sota 1990-luvun alussa oli ensimmäinen tällainen tapahtuma, jota ihmiset saattoivat seurata olohuoneiden sohvilta taukoamatta.
Ja sen jälkeen tekniikka ja ihmisten uutisnälän tyydyttäminen ovat kasvaneet räjähdysmäisesti. 2000 vuotta sitten apostoli Johannes ei olisi voinut itse tietää, että ihmiset eri kansoista, heimoista ja kielistä pystyvät tulevaisuudessa seuraamaan reaaliajassa jotakin tapahtumaa ja samalla viestittelemään toinen toisilleen omia mielipiteitä ja ajatuksia. Selvästi huomaa, että Johannekselle näytettiin profeetallisena näkynä tuo lopun ajan tapahtuma ja ihmisten reagoiminen siihen. Huomaa, että aikaa on vain 3,5 vuorokautta, jonka ajan nuo säkkipukuisten profeettojen ruumiit viruvat Jerusalemin kadulla. Johanneksen aikana tieto profeettojen kuolemasta olisi levinnyt Jerusalemista korkeintaan 100 kilometrin säteelle 3,5 vuorokauden aikana. Mutta nyt ilmestyskirja ennustaa, että ihmiset kaikkialla maan päällä, eri kansojen, heimojen, sukukuntien ja kielten keskuudessa näkevät tuon kaiken samanaikaisesti ja samalla myös lähettävät lahjoja toinen toisille. Tuo ilmestyskirjan kohta kuvaa häkellyttävällä tarkkuudella nykyajan elämänmenoa. Tapahtuupa maailmassa suurta tai pientä, jokainen seuraa kännykästä tai olohuoneen sohvalta minuutti minuutilta, kuinka tapahtuma eteen. Jopa nuo ihmisten tunteet ja reagointi iloitsemisineen ja lahjojen lähettämisineen kuvaa niin tarkasti tämän ajan maailmanmenoa. On vaikka minkälaista hymiötä tykkäyksistä vihan tunteisiin saakka. Ei tarvitse olla kummoinen tapahtuma, kun asiaa jauhetaan minuutti minuutilta aamuvarhaisesta yömyöhään median lähetyksissä. Asiantuntijapaneelit yksi toisensa jälkeen repostelevat asiaa pohjia myöten. Kadun kulkijoita haastatellaan ja galluppeja tehdään siitä, mitä mieltä ihmiset ovat tapahtuneesta. Moni Raamatun lukija ei välttämättä ole kiinnittänyt huomiota tämän profetian yhtymäkohtaan tähän tämän aikamme yhteiskuntaan. Ei ainakaan siinä tapauksessa, jos käytössä on ollut ainoastaan nykyinen kirkko Raamattumme vuodelta 1992. Valitettavasti tuo vuoden 1992 Raamatun käännöskomitea tajusi sen ja niinpä se kiirehti lisäämään yhden verbin tuohon Raamatun tekstiin. Ja näin nykyisessä kirkkoraamatussa ilmestyskirjan 11. luvun jae 9 kuuluu: 3,5 päivän ajan käy ihmisiä eri kansoista, heimoista, kielistä ja maista katselemassa heidän ruumiitaan. Eli teksti on lisätty käydä verbi, mutta kreikankielisessä alkutekstissä ei tuossa lauseessa ole kuin yksi verbi, joka kreikaksi on blepo, joka tarkoittaa nähdä, katsoa, havaita. Siinä ei siis ole käydä verbiä, eikä mitään muutakaan toista verbiä. Ilmeisesti Raamatun käännöskomitea tajusi, että tässä on kiusallisen tarkasti kuvattu nykyajan mediayhteiskuntaa, ja siksi he kiiruhtivat lisäämään verbin käydä. Eli aivan kun lukijan huomio haluttaisiin siirtää pois tuosta tosiasiasta, että ihmiset tosiaankin näkevät tämän kaiken, missä tahansa maan päällä asuvatkin, ilman että heidän tarvitsee lähteä käymään Jerusalemissa. Olen tutkinut muun muassa 10 eri englannin- ja ruotsinkielisiä käännöksiä ja mistään en ole löytänyt vastaavaa käydä verbin lisäämistä, mikä löytyy siis suomalaisesta vuoden 1992 käännöksestä eli nykyisestä virallisesta kirkkoraamatusta. Voit itse tarkistaa asia erikielisistä raamatuista ja tutkia, löytyykö niistä tuo käydä verbi. Mutta löysitpä tai et, alkukielessä sitä ei ole. No, onneksi 1930-luvun raamattukäännöksessä ja uudessa raamattukansallikäännöksessä mitään selitteleviä sanoja ei ole lisätty. Niissä on yksinkertaisesti hyväksytty se tosiasia, että Pyhä Henki on voinut palvelijoidensa profeettojen kautta ilmoittaa asioita, joiden olemassaoloa ei etukäteen ole tiedetty. Tämä on ollut ja on vaikea asia hyväksyä monelle nykyajan liberaaliteologille.
Siksi Raamatun profeetiota on yritetty heidän taholtaan selitellä ja vääntää monella tavalla kierron ja tehdä tyhjäksi. Mielenkiintoinen myös toteamus, kuinka peto saa lopulta tapettua nuo 2 säkkipukuista todistajaa, ja että ihmiset lähettävät silloin lahjoja toisilleen. Länsimaissahan perinteinen lahjojen antamisaika on ollut joulu. Jouluhyvä sanoma on saanut herkistettyä ihmismielet, niin että on ollut helppo antaa lahjoja toinen toisilleen. Mutta lopun aikana syy lahjojen antamiseen on aivan päinvastainen. Kun nuo 2 Jumalan lähettämää todistajaa on murhattu, tapettu, ihmiset lähettävät lahjoja toisilleen. Onkin sattuvasti sanottu, että tuossa kuvataan perkeleen joulua. Olet kai huomannut, että jotakin tuosta mentaliteetista olemme saaneet jo olla todistamassa viime vuosien aikana yhä enemmän. Kun on esimerkiksi saatu kumottua Raamatun sana ohjeesi ankkuroituneet vanhat käytännöt ja lait koskien esimerkiksi aborttilainsäädäntöä tai seksuaalisia poikkeavuuksia, osa ihmiskunnasta on avoimesti iloinut ja juhlinut. Joudumme näkemään tämän tosiasian myös, kun Hamas hyökkäsi viime syksynä Israelin ja raiskasi, kidutti ja murhasi brutaalilla tavalla israelilaisia ja myös joidenkin muiden kansakuntien jäseniä. Eri puolilta maailmaa kuului viestejä, että tätä massamurhaa jopa avoimesti juhlittiin tietyssä piirissä. Ja nykyajan TV-kanavat pitävät visusti huolen, että tuo ilo ja riemu välitetään katsojille ympäri maailmaa reaaliajassa. Enkä ihmettele, vaikka jo lahjoja olisi lähetelty toinen toisilleen. Mutta 3,5 päivän kuluttua menee säkkipukuisiin todistajiin Jumalasta elämän henki ja he nousevat jaloille. Taivaasta kuuluu ääni, nouskaa tänne. 2 todistajaa nousee taivaaseen heidän vihollistensa silmien edessä. Juhlinta ja lahjojen lähettely muuttuu hetkessä suureksi peloksi. Samalla hetkellä tapahtuu myös suuri maanjäristys niin, että 10% kaupunkia kukistuu ja maanjäristyksessä saa surmansa 7000 ihmistä. Kaupunki, josta tässä puhutaan, on ilmeisesti Jerusalem, jossa myös nuo 2 todistajaa toimivat. Kun 7. pasunaan puhalletaan, on aivan kuin tietty merkkipaalu olisi saavutettu Jumalan pelastushistoriassa. Jo ilmestyskirjan 10. luku ja 7 antaa ymmärtää, että kun 7. enkelin ääni kuuluu hänen puhaltaessaan pasunnaan, Jumalan salaisuus käy täytäntöön sen hyvän sanoman mukaan, jonka hän on ilmoittanut palvelijoilleen profeetoille. Taivaassa kuuluu myös suuria ääniä, jotka sanovat ilmestyskirjan 11. luvun jakeen 15 mukaan, maailman kuninkuus on tullut meidän Herrallemme ja hänen voidellullensa, ja hän on hallitseva aina ja iankaikkisesti. Lisäksi 24 vanhinta sanovat, näin ilmestyskirja 11, jakeet 17 ja 18, me kiitämme sinua, Herra Jumala, kaikkivaltias, joka olet ja joka olit siitä, että olet ottanut suuren voimasi ja ottanut hallituksen. Ja pakana kansat ovat vihastuneet, mutta sinun vihasi on tullut, ja tullut on aika tuomita kuolleet ja maksaa palkka sinun palvelijoillesi, profeetoille ja pyhille ja niille, jotka sinun nimeäsi pelkäävät, pienille ja suurille, ja turmella ne, jotka maan turmelevat. Eli nämä jakeet antavat selvästi ymmärtää, että 7 pasunavitsauksen jälkeen on tullut vanhan testamentin profeettojen ja pyhien ylösnousemuksen ja heidän palkanmaksun aika. Annetaan siis ymmärtää, että samalla tietty tärkeä vaihe Jumalan pelastushistoriassa on tullut päätökseen. Ja samalla siis näihin jakeisiin päättyy ilmestyskirjan 1. kertomus lopun ajoista. Ja sitten katsotaan vielä tätä aikajanaa, otetaan se kertauksen vuoksi. Kun viimeisestä vuosiviikosta on siis kulunut puolet, eli 3,5 vuotta, ilmestyskirja kertoo, kuinka israelilaisista otetaan taivaaseen 3 ryhmää.
Ensimmäisenä on oikeastaan 2 hengen ryhmä, eli nuo säkkipukuiset todistajat. Toisena ryhmänä mainitaan 14. luvun alussa 144 000 sinetillä merkittyä ja kolmantena ryhmänä 15. luvun alussa Mooseksen ja Karissan virttä veisaavat voittajat Lasisella merellä. Huomaa, että tuollaista virttähän Mooseksen ja Karissan virttä voivat veisata vain juutalaiset. Kyse on siis ainakin niistä juutalaisista, jotka ovat ottaneet pelastuksen sanoman vastaan sen julistuksen seurauksena, jota esimerkiksi nuo 144 000 sinetillä merkittyä ovat suorittaneet. Kuten edellä tuli esille, olen miettinyt, kuuluvatko tähän joukkoon myös vanhan testamentin pyhät, jotka nousisivat haudoistaan vasta tässä vaiheessa, vai olivatko he jo siinä joukossa, joka otettiin tempauksessa Kristusta vastaan yläilmoihin? Paavalihan sanoi, että tempauksen yhteydessä Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Näin siis ensimmäisen Tessalonikalaiskirjan 4. luku jae 16. Vanhan testamentin pyhätän eivät ole tarkkaan ottaen Kristuksessa kuolleita, vaan niitä ovat vasta Uuden liiton aikana kuolleet. Lisäksi tempauksessa ylösotetusta sanotaan, että he ovat pesseet vaatteensa ja valkaiset ne Karissan veressä. Näin siis Ilmestyskirjan 7. luku jae 14. Tämäkin kuvaus sopii lähinnä Uuden liiton uskoviin. Eli tämän tulkinnan mukaan vanhan liiton uskovat eivät vielä olisi mukana tempauksessa, vaan heidän ylösottonsa tapahtuisi vasta tässä vaiheessa. Tähän tulkintaan viittaa myös tuo Ilmestyskirjan jae luvussa 11 jae 18, jossa sanotaan: tullut on aika tuomita kuolleet ja maksaa palkka sinun palvelijoillesi, profetoille ja pyhille. Eli vasta tässä vaiheessa maksettaisiin palkka vanhan liiton profetoille ja pyhille. Jos joku nyt ihmettelee, miksi hyppään Ilmestyskirjan 11. luvusta suoraan tapahtumiin, joista puhutaan vasta Ilmestyskirjan 14. ja 15. luvussa, johtuu se siitä, koska ymmärrän Ilmestyskirjan rakenteen jakautuvan 2 kertomukseen. Kävin läpi näitä tulkintoja jo joitakin luentokertoja sitten, eli Ilmestyskirjan rakennetta käsitteli osiossa 5, joten en käytä siihen enää aikaa. Mutta lyhyesti sanottuna ymmärrän, että Ilmestyskirjan luvut 1-11 kuvaavat lopun ajan tapahtumia lähinnä kristillisen seurakunnan ja Israelin valittujen pyhien näkökannalta. Toisessa kertomuksessa, joka alkaa 12. luvun alusta, keskitytään lähinnä Israelin historian vaiheisiin ja kuinka saatana ja peto ovat yrittäneet ja yrittävät tuhota Israelin täysin. Toisessa kertomuksessa kuvataan myös pedon valtaan nousua ja lopulta sen täydellistä tuhoutumista. Eli pakanakristityistä koostuva uskovien joukko on siis ensimmäinen ryhmä, joka tempauksessa otetaan Kristusta vastaan yläilmoihin. Sitten vasta puoli vuosiviikkoa, eli 3,5 vuotta myöhemmin, otetaan nuo 3 pyhien joukkoa israelilaisten keskuudesta. Tätä teoriaa tukee myös Jeesuksen vertaus viinitarhan työmiehistä. Tämä on talletettu Matteuksen evankeliumin 20. luvun alkuun. Siinähän Jeesus kertoo, kuinka perheen isäntä läksi palkkaamaan työmiehiä viinitarhansa. Ensimmäisten kanssa hän teki sopimuksen 1 denaarin päiväpalkasta. Tämä ryhmä kuvaa siis israelilaisia, joiden kanssa Jumala aikanaan teki liiton ja sopimuksen, että he saavat olla Jumalan valittu omaisuuskansa. Kun isäntä palkkasi seuraavia työmiehiä viinitarhansa, ei tehty enää mitään sopimusta, vaan isäntä lupasi maksaa sen, mikä kohtuus on. Tämä kuvaa meitä pakana kristittyjä, joiden kanssa Jumala ei ole tehnyt mitään sopimusta, vaan me olemme yksinkertaisesti vastanneet Jeesuksen kutsuun, kun hän on meille aikanaan sanonut, tule ja seuraa minua. Vai onko sinulla mukaan taskussasi sopimuspaperi, jonka olisit allekirjoittanut Jeesuksen kanssa ja jossa luvattaisiin sinulle tietyt ehdot ja palkat ja työehtosopimukset?
Kun sitten tuli palkanmaksun aika tuossa Jeesuksen vertauksessa, huomaamme, että palkka maksettiinkin ensimmäisenä niille, jotka olivat viimeksi tulleet. Ja sitten vasta niille, joiden kanssa oli ensimmäisenä sopimus tehty. Näin on myös kerran pyhien ja uskovien ylösotossa. Meistä lähinnä pakana kristityistä koostuva seurakunta temmataan Herraa vastaan yläilmoihin ensiksi palkanmaksu. Ja sitten vasta seuraava palkanmaksu juutalaisille. Jumalan pelastushistoriassa on tultu tässä kohtaa siihen vaiheeseen, että taivaaseen on otettu voittajina niin pakana kansoista kuin Israelin kansan keskuudesta kaikki uskovat ja pyhät. Samalla myös ilmoitetaan, että Jumalan vihan aika on tullut ja on aika turmella ne, jotka maan turmelevat. Näin siis Ilmestyskirja 11 ja 18. Alkaa siis maailmanhistorian hirveimmät 3,5 vuotta Bedon hallitessa maailmaa. Pakana kansat ovat vihan vallassa ja saatana alkaa koota kansoja suureen lopputaisteluun. Mutta tuo kaikki on Jumalan taholta pelkkää loppunäytöstä, jonka käsinkirjoitus on jo etukäteen kirjoitettu. Saatana, antikristus ja maailman kuninkaiden sotajoukot ovat tuhon tuomittuja. Maailman kuninkuus on jo tullut Herralle ja hänen voidellullensa, kuten luvun 11 ja 15 selvästi sanoo. Ne, jotka ovat taivaaseen otettu niin pakana kansoista kuin juutalaisista, ovat jo juhlimassa perillä voittajina.